Kai Pöntinen Pohjanmaalta, tervetuloa Porvari TV-haastatteluun. Kiitoksia. Olet toista kertaa ehdokkaana. Mistä tämä innoitus vielä jatkaa tätä kamppailua paikasta europarlamentissa? No, mä olin päättänyt viime syksynä, että mä en lähde enää ehdokkaaksi, mutta sitten alkoi siltä näyttää, että kokoomuksen ehdokaslistasta tulee aivan järisyttävän hyvä. Eli se tarkoitti sitä, että potentiaalia 4 paikkaan löytyy. Ja sitten meillä omassa maakunnassa Etelä-Pohjanmaalla ei tullut Persuilta eikä Keskustalta ollenkaan, eikä Demareiltakaan ehdokasta. Eli Etelä-Pohjanmaan maakuntavaltuuston puheenjohtajana mä katsoin, että siinä on nyt mun mentävä aukko, että kotimaakunta myöskin mahdollistaa nyt tällä kertaa paljon. Mitkä ovat sinulle tärkeimpiä teemoja näissä vaaleissa? No kyllä se ehdottomasti on 2 tai oikeastaan 3 kärkiteemaa. Kaikki yrittäjyyteen liittyvä edesauttaminen on sellaista. Kaikki hallinnon ja byrokratian purkamiseen tähtäävät toimenpiteet. Eli että EU pitää keskittyä vain isoihin asioihin, ei mihinkään lillukan varsiin. Ja sitten on ei pelkästään Euroopan unioni, vaan myöskin ja ehkä aivan erityisesti nimenomaan Suomen turvallisuuspolitiikkaan siihen liittyvä keskusteluavaus, jonka tulen tekemään tämän kampanjan aikana. Mitä sellaista erityisosaamista sinulla on, mitä ei kenelläkään muulla kokoomuksen ehdokaslistalla ole? No mä luulisin, että meillä kaikilla kokoomuslaisilla ehdokkailla, mä luulisin, että kaikki me ollaan hyviä ehdokkaita, on sitä omaa spesiaaliosaamistaan. Mä uskoisin, että me ollaan myöskin hyvin arvomaailmalta niin kuin aika niin kuin laajalla skaalalla tämä porukka varustettu. Eli että kokoomuksen laajalla olevat seinät, ne niin kuin täyttyy ääriään myöten, että me ollaan erilaisia persoonia arvomaailmalta ja sitten erikoisosaamiseltaan kaikki. En mä nyt lähde nostamaan sieltä mitään erityistä, mutta uniikki ihminen siinä kuin kaikki muutkin. Ketkä ovat sinun näkemyksesi mukaan kokoomuksen keskeisimpiä haastajia näissä vaaleissa, jos ajatellaan muita puolueita? En mä tiedä oikein. Mun mielestä kokoomus on ihan omassa luokassaan, kun puhutaan Eurooppa-politiikasta ja ylipäätään kansainvälisyydestä, niin me ollaan ilman muuta ykkönen. Jos nyt joku pitäisi sieltä nostaa, niin kyllä mä ehkä vihreät kuitenkin hakisin sieltä niin kuin kilpakumppaniksi suurimmassa määrin. Meillä pitäisi ehkä olla joissakin asioissa vähän erilaisempaa linjausta kuin vihreillä. Mitä vihreät tekevät väärin ja kokoomus tekee oikein? Ja siis kyllähän se täytyy niin kuin lähteä siitä tosiasiasta, että ei voi niin kuin, kaikenlainen ympäristön likaaminen ja saastuttaminen, se pitää lopettaa tietenkin. Mutta se ei saa tapahtua ihan ehdoilla millä tahansa, vaan että siinä täytyy olla myöskin globaalisti jotain järkeä, että me ei vaan täällä panna hirveitä säännöksiä ja määritelmiä itsellemme ja sitten toiset tupruttaa miten sattuu. Eli kyllä tässä pitäisi mennä niin kuin kaikki samassa veneessä, että kilpailuasetelma säilyisi stabiilina. Olette ennen kaikkea Lapualla toiminut merkittävissä kunnallispoliittisissa tehtävissä. Miten nämä kunnallispoliittiset haasteet näkyvät EU-tasolla, tai onko jotain sellaisia asioita, joita toivoisit sitten pystyväsi ratkaisemaan EU-tasolla, jotka eivät ole ratkenneet sillä paikallistasolla? No mä luulen, että sellaisia kysymyksiä on aika vähän. Ne on enemmänkin kansallisia kysymyksiä sitten, että niin kuin mä äsken sanoin, niin lillukanvarret, joihin tavallaan niin kuin karrikoiden voisi ajatella, että kuntapolitiikkakin liittyy, niin se ei kuulu vähimmässäkään määrin mun mielestä Euroopan unionin tasolle. Että se pitää jättää suomalaiseen kansalliseen päätöksentekoon. Mitä mieltä olet sitten esimerkiksi yhteistä maatalouspolitiikasta? Siis maatalous on Suomessa joutunut ennennäkemättömään rakennemuutokseen, mutta se olisi tullut joka tapauksessa. Ruotsissa se tapahtui ennen EU-jäsenyyttä ja se oli valmiimpi eurooppalaiseen maatalouspolitiikan murrokseen. Mutta tilakoko on kasvanut, perinteinen perheviljely, se on aika vähäistä enää nykypäivänä ja maatalouden luonne on muutenkin muuttunut enemmän maatalousteollisuudeksi. Ja se on vain väistämätön kehitys, sille ei voi mitään. Se on toisaalta ikävää, se maalaisromantiikka siitä aika lailla katoaa, mutta
mä uskon, että maatalouden ja kotimaisen elintarviketeollisuuden itsensä kannalta tämä kehitys on ollut välttämätöntä ja väistämätöntä ja lopulta koituu meidän koko kansakunnan onneksi, että me saadaan nauttia jatkossakin suomalaista maailman parasta ja puhtainta ruokaa. Millaisilla toimilla olet ajatellut herättää ihmisten huomioon näissä vaaleissa? Mä tuun tekemään, niin kuin sanoin, Suomen turvallisuuspolitiikkaan liittyviä selkeitä avauksia. Millä tavalla sinun kampanjasi on mahdollista tulla mukaan, jos se kiinnostaa? No, meillä on, tämä ehdokkuus on nyt tullut niin äkkiä, että kello 16 eilen niin kuin päätettiin ja meillä ei ole organisaatio vielä kasassa, mutta meillä on hyvä pohja viime kerrasta siihen nettisivuille ilmaantuu ja Facebookiin kyllä sitten tietoa ja piiritoimistojen kautta varmasti pääsee kaikkien kokoomuksen hyvien ehdokkaiden kampanjatoimintaan mukaan. Kiitos haastattelusta. Oikein paljon kiitoksia. Kiitoksia.